Hello, se on kaikki taas, ja tervetuloa luukku numero 11 pariin, ja tällä kertaa me mennään oikeasti oikeaan luukkuun, eli ei mokata enää mitään väärää luukkua. Ja luukku numero 11 on semmonen kun, jos me päästään hyppään tonne, se oli yksi alempana, yes, eli Crystal Adventure. Eli tää on jonkun näköinen adventure-mappi, ja complete adventure, eli ohjeistakaan ei ole mitään sen enempää hyötyä. Eli me pistään tosta start game. Ja meillä on ilmeisesti joku story, mikä me tehdään läpi, ja ei siitä sen enempää. Jatketaan matkaa ja aloitetaan meidän upea adventure-mappi. Elikkä shopping card. Me saadaan täältä woodia, yes. Ja sit me saadaan wooden axe, itseasiassa 2 kappaletta wooden axea. Toi ei, mä en tiedä tehdäänkö me noilla ihan hirveästi mitään, koska ei, en mä usko, että mitään puuta ainakaan hakataan täällä, toivon mukaan. Mut hei, kertokaa tähän väliin, mitä kaikkea te olette toivonut joululahjaksi. Ihan mielenkiinnosta, koska mä nimittäin en oo toivonut vielä yhtään mitään, koska en mä tiedä. Mä oon jotenkin... Saul, is that you? Help me, please. Kuka? Saul, okei. Okay. Elikkä se pyysi meiltä apua. Yes. Mut mihin meidän pitää mennä? Niin tosiaan, mä en oo pyytänyt mitään lahjoja, koska mä en todellakaan tiedä, mitä mä haluun lahjaksi. Niin siitä syystä kertokaa, mitä te olette toivonut. Ja nyt mä haluaisin selvittää, mistä toi ääni tuli. Toi oli ihan sika mielenkiintoinen toi ääni. Miten se on tähän tehty? Mutta täällä on vähän levinnyt melkein nää. Mä voisin veikata, että täällä on jäätynyt maa, jonka takia nämä kaikki siidit ja nää on levinnyt. Elikkä... Tää on nyt ihan vaan spekulaatio, että onko tänne tullut tämmönen niin kuin äkillinen talvi tänne maailmaan. En tiedä, ehkä me ei spekuloida siitä sen enempää, mutta sen mä ainakin tiedän, että mä haluan tehdä itselleni ruokaa tosta. Me ei pystytä placeaan täältä blokkeja. No, näköjään sit ei tehdä itsellemme ruokaa, vaan mennään eteenpäin. Elikkä Crystal Haven ja Blacksmithery. Okei, tonne me ei vielä päästä. Joten mä olettaisin, että meidän pitää mennä tänne. Ja tää on shoppe. Tää on Henryn vanha ja wacky, en tiedä mitä meinaa, mutta ilmeisesti jonkunnäköinen kauppa. Okei, elikkä täällä on, niin kuin te varmaan ehkä kuulitte osan tosta storista, eli täällä on tapahtunut ilmeisesti jotain, en mäkään ihan perillä mitä, mutta tosiaan joku kristalli meidän on tavoitteena tuhota, ja meidän pitää samalla auttaa Henryä, joka sanoi, että meidän pitää tehdä 10 leipää. Joten, cut wheat like paper. Mutta me kerättiin tossa itse asiassa just leipää, joten me todennäköisesti pystytään vaan craftaan ne sille. Mä katson, ettei chestissä ole mitään ihmeempää. Nope. Eli täällä on craftari, me tehdään tosta leivät. Ja kattokaa, tasan tarkalleen 10 leipää. Näin. Okei, eli se antoi meille sakset, jolloin me päästään eteenpäin, ja toivotti meille onnea matkaan. Toi on ihan sika siisti, miten toi on tehty toi äänihomma. Siitä ei ihan kauheasti saa selvää, mutta sen verran kuitenkin, että me tiedetään, mihin meidän pitää mennä. Mä haluaisin vaan katsoa, että tuo ei tosiaan ole mitään. Eli ilmeisesti meidän pitää hajottaa nämä lehdet täällä, tonne päin, mutta ei ainakaan tosta. Pitääkö täältä? Nope. Jos me hajotetaan tää tällä. En tosiaankaan tiedä, miten päästään tästä eteenpäin. Se hajo. Okei, okay, eli meidän piti... Toi oli ovelasti tehty. Eli meidän piti saksella hajottaa toi blokki tosta meidän alta, että me päästään eteenpäin. Ja nyt täältä tulee näkään mobeja vastaan. Nää nyt ei ole mikään ehkä ihan kauhean paha vastus. Nää me saadaan hoideltua ihan suht helposti. Yes. Ja mä haluan testata yhden asian. Okei, me ei saada vieläkään damagea, joten mä käynnistän tämän pelin uusiksi ja mä palaan ihan just takaisin. Toivon mukaan toi meidän ongelma, elikkä... Eiku, meillä on resistance. Saturation. Eli voi olla, että me ollaan siis ihan oikeasti, että meidän ei tarvi saada damagea. En tiedä tosiaan, mikä on tää keissi, mutta jatketaan meidän matkaa ja toivotaan, että tää peli ei bugaa ihan kauheemmin. Eli Saul's Blacksmithery on tuolla ja Crystal Haven, jep, eli ne samat kyltit, mitä me luettiin tuo aikaisemmin. Eli no eipä tästä kauhean muualle pääse, että on ainoa reitti, mistä me voidaan mennä. Eli ui, siitä vähän, noin. Okei, okay. Eli nyt Saul kaipaa apua, oot sä Saul?
Nope, sä et ehkä oo Sauli. Sauli näyttää, onks toi Sauli? Sano, et se on surrounded. Jaa, sä tosiaan oot surrounded. Mä voisin vielä jeesiä sua vähän tässä. Eli nyt ne kaikki mobit on mun kimpussa. Mä olisin halunnut lootata ehkä noin chestit ennemmin, jos siellä olisi ollut jotain parempaa varustetta, mutta ehkä tää meidän jäinen miekkakin kelpaa nyt alkuun. Noin, ja oi. Tää ei tee ihan hirveästi damakea, niin me joudutaan huitoon noit ihan semi paljon. Pysyttekö te vielä siellä? Täällä on koalia. Noita me ei ehkä enempää tarvita. Ai. Miksi mä hypin? Koalia. Okei, eli täällä ei ole mitään hyödyllistä. No, sit käydään hoitelemaan vielä nää muutamat täältä. Mä en auttanut sua vielä. Venää ihan sekka. Okei, eli tää voi auttaa meitä vähän paremman varustuksen parissa. Yes, eli se kertoi meille vähän backstorya, mitä täällä oli tapahtunut. Ja meidän nyt tarkoituksena on ehkä etsiä toi avain ja avata toi geitti. Ja se sanoi sen verran tossa, että se lumiukko, mistä me mentiin ohi, niin siinä on jotain spesiaalia. Joten meidän pitää todennäköisesti käydä kattoon, että mitä siellä on. Ja samalla meidän kannattaa luutata kuulemma näitä lähitaloja, mitä täällä on. Koska näistä saattaa löytää vähän parempaa luuttia. Mut joo, käydään itse asiassa siellä. Eihän täällä ole mitään taloja. Come on, miten me ollaan voitu luutata täältä? Koska okei, täällä ei ole mitään chestejä, eli me ei voida täältä mitään luutata. Mutta käydään itse asiassa lumiukolla nyt, mikä me nähtiin siinä. Niin se puhuu jotain, että tässä on jotain spesiaalia. Noni. Gate key. Yes. Elikkä se tosiaan, no ei me nyt tommoista huomattu tuo, koska en mä nyt normaalisti kato lumiukon taakse. Siellä ei oo mitään, joten sit me voidaan varmaan jatkaa matkaamme tälle portille. Gate key. Elikkä, laitetaanko me se tohon? Kauhea sydäri, mutta se näköjään oli oikein, elikkä nyt se gate avautuu meille. Yeah. Ja nyt me ollaan Crystal Havenissä. Näin. Mä haluun painaa kyllä nappia. Se ei tee mitään, okei. Ja nyt, yes, eli täältä me voidaan käydä hakemaan itsemme luuttia. Aha, noihin me ei pystytä koskeen. Noi on jotain kokkoja, ilmeisesti. Tämähän on nätti paikka. Mut se tosiaan kehotti, että ennen kuin mennään tuhoamaan sitä kristallia, mikä meidän pitää käydä tuhoon, niin meidän kannattaa luutata näitä taloja. Joten mä otan siitä nyt oppia. Diamond Wardi, nice! Se oli ihan sika hyvä chesti. Mut mä haluaisin, missä tän ovi on? Okei, tonne ei näköjään pääse. Eli sit mennään seuraavaan taloon. Tän. Kun me ei saada auki. Okei. Come on, miten meidän on tarjous luutata näitä, jos ei päästä taloihin sisään? No, ehkä siinä on joku järki. Sit kokeillaan, päästäänkö me seuraavaan taloon. Ei me päästä sinnekään. Onkohan noissa sisällä? Okei, tuo on chesti. Joten päästäisiköhän me jollain logiikalla sit tänne. Okei, tänne me päästään. Yes. Täällä on upeen kokoinen joulukuusi täällä. Täältä löytyy Diamond Leggings ja arroveita. Tää vaikuttaa vähän siltä, että me saadaan Bovikin jossain vaiheessa toivon mukaan. Ja me ei haluta vielä taistella teitä vastaan. Eikä mennä tonne. Vaan nyt mennään vielä tälle puolelle kattoon. Päästäänkö mihinkä näistä taloista. Tänne päästään. Diamond Helmet, kyllä. Me ollaan kohta täysissä timanttiarmoreissa. Me tarvitaan enää kengät. Ja sit, jos mahdollista, niin timanttipöksyt. Timantti chestplate. Tämähän oli hyvä tala. Ei me timantti chestplateä ihan välttämättä tarvita. Koska meillä on kuitenkin iron chestplate. Mutta en kiellä, jos me se saadaan. Elikkä näin. Nyt kun me avataan ovi. Jep, siellä odottaa villageri. Noin. Suljetaan ovi takana. Elikkä noihin me päästiin. Noihin ei päästy. Eli täällä on vielä pari taloa. Tohon me ei päästä. Okei, tonne me ei päästä. Eli sit on viimeiset. No, tonne me ei päästä. Ja täällä me varmaan käytiin. Joo. Elikkä se taisi olla siinä. Me ei saatu bovia, joka mua ihan vähän hämmästyttää. Mutta ehkä me selvitään ilmankin bovia tää taistelu täällä. Oi. Noi. Sitten.
Sitten mua kiinnostaisi se, että mihin meidän täällä pitää mennä. Koska täällä ei, meillä ei ainakaan mitään ohjetta ovia annettu. Et meillä ei ole mitään missionia, koska viimeisin on objective complete. Mutta jotenkin mä olettaisin, että se liittyy tähän joulukuuseen. Elikkä jos mennään tänne. Okei, okay, jep. Is mine. Okei. Okay. Selvä. Elikkä silloin noit Ice Wolfeja, jotka puolustaa sitä, joten... Mitähän me tää nyt tehdään? Ne Wolfit ei onneksi ole meidän kimpussa, joten me voidaan ihan rauhassa huitoa tätä. Vai pitiks meidän ekana osua niihin Wolf? Okei, okay, nyt ne tuli vihaseksi. Yes. Yes, ja nyt me saatiin joku ihme-efekti. Ei, mä en halua tätä efektiä. Tää tekee ihan... Noni, se loppuu aika äkkiä onneksi. Mut, paljon neillä on HP:ta. Me ollaan ihan sika hyvin väistelty näitä, mutta mä haluaisin tietää, että paljon niillä on HP:ta. Noni, jep, siinä oli eka Wolfi. Noi. Semmonen mo... Ei, creeperi! Joo, ihan rauhassa vaan. Jos et spavnaisi niitä creepereitä enempää, niin mä pärjäisin sua vastaan kyllä ihan hyvin. Noi. Koitetaan hyppiä samalla, kun osutaan siihen. Talve ei ole tulossa tänne, vaikka nyt on joulukuu, niin me taistellaan sen puolesta, että ei tule ikuista talvea. Eli joo, se oli ihan oikea veikkaus siinä alkumestassa, missä me oltiin, missä oli viljat lentänyt ylös. Eli tänne oli tullut ikuinen talvi, ja me ollaan sitä nyt pelastamassa, jos jollekin jäi vielä epäselväksi. Ja paljon tällä on HP:ta! Ja paljon tällä on näitä apulaisia! Mä en edelleenkä tiedä, miten me ollaan onnistuttu välttyyn damakelta, että ne ei osunut meihin vielä kertaakaan, mutta se ei haittaa mua ollenkaan. Se vaan kertoo, että me ollaan ollut hyviä väisteleen. Yes. Yeah! Victory! Nice! Se oli oikeasti ihan sika mielenkiintoinen story. Tommosia saisi olla hei enemmänkin. Mut tosiaan, semmonen oli se luukku. Jos piditte, niin jättäkää tykkäystä. Ja jättäkää kommenttia tosiaan niitä teidän lahjatoiveiden suhteen. Mut hei, ei sit sen enempää tähän episoodiin. Se on vaan sit ens luukun parissa. Ja siihen asti, moi moi!